tuu pois sieltä. Missäköhän sä meet? Mua tyyppi toi, mä en tiedä. Tuu pois. Vena. Meillä menee jo tehtävä. Aa, no vittu, sinne ei aja ammukset ottamatta. Noniin. Pysähdy! Mene! Ei sit pelata, mutta ollaan pelaamassa. Vittu toi sun ämpä, on ruma. Hyi vittu. Vittu kaunis. Oo. No. Katsotaanko tää auto menee suora? Jep. No pidä se suorassa. Älä mitään renkaita. Tässä on hyvä paikka. Mä en usko. Kovasta tätä pitää nyt vahtia. Siellä on vihu jo. Vittu, siellä on kolme vihua. Juu, ei nähdä. Mikko on konekivääriä? Ei oo ammuksia. Voi vittu nääkö noin. Niillä on vittu snipereita ja kaikkea. Meillä on vittu mitä. Sullakin on pistooli. Mä yritän vähän pelotella. Äähän mä kuolin. Pitäis olla parempia aseita, saatana. Jää nämä ammuksia, vittu. Onks sä varma, et sulle yhtä? No olen. Ase näyttää nolla. Panna teetä, siinä ase. Pitääköhän sen olla? Vittu, mä ammun vaan seinää, kun... Se on siinä hetki siinä automaatin takana. Joo. Mä sain tapettua sen. Mä tapoin siviili. Hyvä. Hyvä. Ai vittu, sieltä tulee. Yes. Tapettuu ton homon pistoolilla. Näin pari minuuttia. Voi vitsi, tulee taas. Pelotamaan sitä pistoolilla. Sä oot hirveesti pelottelemaan mitä. Tää on siihen kivääriin. Vissi oma ampu mut. Tää jotain mä en tiedä. No, kuoli kumminkin onnellisena. Joo. Kaikki laukaukset osu naamaan, niin ihan kaunis ruumis. Alalala. Tää on hyvä, että tässä se tää syntyy tähän lähelle, kun on tää tehtävä. Jep. Siis tota ihmeen pistooliin tulee täydä panos, mutta rynkkyy näin. Mulla tulee rynkky. Ja vaikka saa kuolet. Niin. No niin, mullakin tuli aikaisemmin. Mä ammutan äijän pistoolilla autoni. Voi vittu, on paska peli. Eiks oo? Mulla on vaan toi revolveri. Ja kenen peli? Pitää varmaan muuten, sulla on varmaan ammukset ihan kokonaan loppu. No varmaan on joo. Pitää sinne inventaarioon ottaa näitä ammuksia. Eikö pitää päästä kolaamaan sille? Mä tuun pelastaa. Onko se vielä se puolustustehtävä? No vissiin, mä kuolin ainakin. No niin, paska peli on paska. Noin. Ja pitää mennä puolustamaan tuota seuraavaa paikkaa. Missä on tota päässä ostamaan no. Tota ammuksia? Missäköhän sä meet? Sä vitussa.
sä oot tuolla näkää. Mennään etsiä sulle automaatti. Mä ajan sua kohti. Tuo on eri puoli. Vitu paska. Paskalaitos, saatana. Missä sä oot? Tuolla. Missä sä saatana homo oot? On täällä ylhäällä. Ulos sieltä. Okei. Okay. Oho. No mä ajan sun päälle. Isäs. Oo. No. Jäi tänne kahden auton väliin. Mistähän sitä lähti settiin? En mä tiedä. Koska mä saan ihmeessä... Tuolla oli jotain automaattia, mutta en tiedä oliks siellä ammusautomaattia. Ja mä en joino. Niin. Mä en voi joino. Eiks tässä lähellä oo tota se... Se... Isäs. Mä jäin alle. Jep. No ei, tuolla toi meillä boksi. Tuossa on nyt, pysähdy. Missä? Ei, tuu kyytiin. Siis pitää sinne ajaa, mutta se on ihan tuossa vieressä. Nyt suoraan. Joo. Suoraan. Tässä on kato tää puisto. Se on tuolla tästä vähän vasemmalle. Nyt vasemmalle. Suoraan. Eikö täällä ollut se aloituspaikka, missä on se? Missä vittu? Onks tää se sama puisto? Ei. Ei tää oo se. Mun mielestä just... No vittu, tuo toi mailboxi. Siellä on ihan varma. Niin on. Isäs. Vittu poliisiauto tuli kans kyläkään. Poliisitalo. No hei, tuossa poliisitalo on. Siellä varmaan on auto. Ihan varmasti. Missä? Tuo poliisitalo on ihan varmasti ampus automaatti. Hienosti parkkeerattu. Joo. No poliisilla on pakko ammuksia olla. Täällä on ku muijakin. Tässä! Just be grateful and be nice today. Now fuck off. No, kiitos. No, nää on vaan poliisille tarkoitettu. Vittu mitä kusipäitä. Niin. Eikö se nyt ihan sama, onko ne poliisia vai rosvojen ammuksia? Raha ne kuitenkin vasta. Vittu. Tum tum tum. Poliisi ja rosva-automaatteja. Leikitääks poke ja roke? Joo. Kenenko? Sano nyt, kun haluat sanoa. Isäs! Et sit yhtään rikkaammalle alueelle eksinyt. Siitä suoraan, siitä suoraan. No joo, joo, joo. Tästä mä ajoin viimeksi. Tuo on hienosti laskea. Ei kato. Siinä on. Jätin sut vaan sinne autoon ja tyylikkästi pois sieltä. Joo, 4500 on maksimi. Purkhaa se. Sit painaa T-tä siinä automaatilla. Miks? Lisää. No, sit lataa silloin ne aseet. Mitä sä nyt oikein meen? Vielä purkhaaseen näitä mun ammuksia. Menee. Mennään tonne recoveryin. Vauhtia. Mennäänkö D:lle? Joku O:lle, mikä kuu? Kuu. Oho, vittu kun saatana mutsi siihen auton. Hyvä kun törmää ja lentää kuin 20 metrin korkealta. Sitten kun sitten... Kato vaan on sun putsiks sieltä. Kato! Aaaaah! Koko sun perhe! Vittu! Siinä on sun tyttöystä. Hyi saada. No. Your drop. Niin toi meidän äijä tuotu sen tänne sen paketin. Vittu, mennään tänä. Mä menen takapenkin kaupunkiin. Pusta penkki mukaan. Penkki lähti.
Se on mennyt ihan väärään suuntaan. Niin mä. Vittu käänny. Vittu ääni osu. Perkele. Älä tee. Kato. Varpoista yli. Tos kävelee isäs. Kato. Ei vittu, osu saatana. Oho. Seuraava on ala-asteen opettaja. Siinä siinä. Oh, no, no. Vittu, näin tuolle seinä. Olli Pekka. Rauhautuu vaan, saat auton alla. Kato vihollinen. Tossa on joku. Hyvä biisi. Mä menen tänne B:lle, mä sinne menen, mitä vittua? Nyt tossa on toi... Tää me hävittiin, kuka olis uskonut? Uusia vaatteita saa. On niin sama. Oi vittu, mä menen kyllä takapenkillä, kun ne selkän on iso telkkarin ruuna. Oi jättä. Kyllä nyt kelpaa istua takapenkillä. Tää on niinku ihan viimeisen päälle auttaa. Aika kohtuun nä hieno auto. Oh. Vasvaks vaan se. Jep, voi jo oma auto. Paino se on ready. Oh, niin jo. Tää on aina ready automaattisesti. Niin se meneekin. No niin, vitu pitkä matka taas. Defendillä. Kyllä. Siinä menee mummos. Oho, vittu koko sun perhe kuoli. Vittu driftaa pussipysäkkiä päin. Vittu. Ei vittu on hieno oot. Ala! Ui vittu! Ui vittu kyrpä. Tulla hieno. Nyt mennään. No vittu koko ajan kolareita. Tää on ihan sanoista mun kuon fokus. Oho. On ihan varmaan ennemmin sua. Voi olla kyllä tällä tyylillä. Tää auto mennään pikkasen tuolla. On kuin ralli auto. Siinä menee mutsus. Oh, sorry. Mä tuon kukkia haudalla, jos mä en muista. Okei. Okay. Eikä se oo siinä sun. Ah, vittu. Mitä? Missä ne on ne paikat, mihin piti mennä? Tuo. Oh, crap. Defend, vittu 500 metriä, nyt toi paska taas vaihtuu. Oho. Kerkis ottaa sen toisen. Joo, no, tai voi ampua ton auto, hieno homma herman. Pää kiinni persen nappi. I can't believe it. Ihan oikein, toivottavasti kuolet vittu. Mä oon ihan lapalla. Mä oon siellä jo siellä toisella paikalla. Defendillä. Niin. Joo. No, mä tuun heti kun pääsen sen. Täällä on vihollisia jo. Ylläri pylläri. Vittu se sai mut. Tossa mä en ymmärrä, kun niillä on niin paljon paremmat aseet kuin mulla. Vittu aika on sun saatana. Tarvii joku miljoona panostaa joku vitu vihollinen. Kyllä on varmaan kaikki luotiliivit ja vittu kypärät. Ajan ton kusipään päältä. Ähä, mä oon jotain, ammuin jotain paasua tavaraa. Oho. Tuo on mukava ampua siviilään. Tulee semmonen raukee fiilis. Niin tulee. Semmonen niinku tietää muuta näissä maailmaa. Niin. Parempaa suuntaan. Vittu saatan. Täällä seuraavalle paikalle jo. Onneks Horry Ynsäster. Eiks täällä oo enää sitä paikkaa? Ei, se äijä sai sen. Se juoksee tuo. On ihan varma, että kun mä juoksen sun eteen saa mut. Niin. Tuolla se menee. Vittu. Vittu se juoksee luja.
kyttäauto. Anna olla. Ei vaan, se ei aja meidän yli sitten. No, meidän pitää mennä tonne breakiin, paska. Jep, pitäisikö... Ah, sä oot siellä. Mietin vaan, että olisiko pitänyt ottaa dotsi, mutta ei jaksa. Mitä nappia piti painaa, että sä pääsin otteen esteiden yli? Välilyöntiä vai? Niin, tai F-sää kai. Niin F-sää. Breakin 80 metriä mä pöllin auto. Älä pölli. Se on pahasta. Tuo niin on sanonut. Isäpäs. Jaa, tänne ollaan murtautumassa. Meidän pitää nyt suojella tuota kundia. Mikä se? Mitä se pölli? Eikö se pysty yhtään nopeampaan? Siinä on aseita siinä laatikossa. No ei näin. Tää pölli auto valmiiksi. Joo, mä ajan tänne. Vittu, vois pakittaa sen päälle saatana, sit ottaa itselleen toi laatikko. Mitä järki? Mä oon tiimityötä. Siellä on vihu ylhäällä, vittu sori! Yli. Vittu. Jatkaa jo mun yli. Vittu persereikä. No vahingossa saatana. Lähtikö auto käsistä? Vähän unohtu pakki päälle. Oh. Nyt mä vaan nostin kytkimen ylös, niin auto lähti. No just siinä on huomannut, että ei vittu siellä on äijä, yritti niinku pakittamalla ajaa päälle, niin sä etköhän säästetty saatana sieltä. Jaa, sulla on tää vittu rekka. No menee. No ei sit pelata. Onneks tää ei oo kiihtyvyydellä pilattu. Mä oon tossa kujalkaa hakee. Joo. Se on äijä. Joo, mä kuolin. Vittu, takaa ammutaan. Takaa tuli. Kuoliks sä? Alis lo jäi tohon ihmeen kuorma-auton vilkku päälle, kun jätit tien sivuun. Ei kukaan aja sitten. Niskoilla. Mistä mä saan sen Dodge? Onks sulla se laatikko itelläs? On. Oh. Mä tuun ottaa sun kyyti. Joo, ja mä oon täällä. Se on se vihollinen. Niin no, mä ajon sen päällä. Noni, tule. Vittu se sai mut! Mä en ymmärrä kuinka se saa mut hengiltä, mut mä en saa sitä. Siellä on joku vitun rahalla ostettu megakala. No ei se tarvi ku pari osumaa tosta aseesta, niin se on siinä. Siellä on sniperi tai joku kiikariase ilmeisesti. Jep. Tai sit sillä saa ampuu vaan isääs. Sekin voi olla. Ja millä? Kengällä. Se kantaa sitä laukkua tossa, että mä saan sen. Joo, voi vittu! Vittu mitä paskaa, en vittu edes yritäkään mennä enää tuonne. Se vaan saatana saa mut heitä. Mekin saatiin sen homo nyt. Voi vittu toi auto palaa. Noin. Mulla on nyt se vitun laatikko. No niin mä yritän tulla sun. No toi yksi äijä tulee tuolla autolla. No nyt se pakittaa. Vittu, pysähdy! Noin. Nyt mä... Nyt me mennään tuolla autolla. Joo. Vittu, siinä on 500 metriä pää. Vittu, kuski hanaa.
Onks sä missä? Mä oon täällä, minne te ootte tulossa. Joo. Onks teillä niitä äijiä perässä? Ei. Anna kaupia. Ah, moro. Ei oo pitkä matka droppiin enää. Mitä tää nyt hidastelee? Mene nyt saatana. Mulla on laatikko, mä kannan sitä. Suojaa mua! Yes! Me voitettiin. Joo, tosta oli tonni rahaa. 968. Ja uutta clothingiakin tulee. No varmaan näitä, näin tienataan justi sanoita vaatteita ja... Niin. Pitää vaan voittaa. Jep. Sitten vaan. Uutta putkea. Uutta suolaa, kun vanhaa kuolee. No. Mä koota suoraan. Siis se on aina ready, automaattisesti. Elät sä itse paina sitä erikseen. Mulla on aina vi... Tossa on mutsis. Oho. Vittu se lensi hienosti. X-asennossa pyörii ilmassa. Oho. Tulee tästäkin jokunen video sitten tuupi. Tää on varmaan ku... 6 vuosi olla aika lähellä. Veikkaisin. Alle. Vitusti alpoins mulla. Pistäkö sitä mikkiä vähän lähemmäksi, jos kuulee paremmin. Okei. Okay. Keu se keu keu. Keu keu. Katsota paku. Nyt tulee siihen, että ei ton auton päälle. Varmaan takaisin auton. Tossa se henkkirassi. Noni. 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 Vittain pitää murtautua. Mä oon pöllis sulle. Mimeen pitää mennä? Tonne. Sinäkin on kilometri matkaa. No ei haittaa. Onneksi on jenkkiralla. Jep. Ei kauaa me. Kuinka mä onnistun tässä aina? Mitä vittua? Joo, aja sää. Joo, mä oon. No vittu. Mitä vittua? Noni. Sä taas teleporttasit tonne. Noni. Teleportti. Monesko kerta toi oli, kun mä vedän auto tolle heti katolle? Joo. Siellä on 2 kuordipaikkaa. Ei vittu, tuolta ei pääse. Mitä vittu on tuossa tapahtunut? Joo, ei tää mekin ympäri. No niin, kuordille. Tuolla on 2 stoppia ja 1 kuordi. No stopilla sitten. Violetit on tärkeämpi. Ja homompi väri. Sen takia me mennään. Voi ei jumalauta. Täällä on diesel vähän halvempaa. Aha. Kato, jenkkirä. Mitä? Ei tätä pysty ottaa. Noni. Mene, mene! Tuo on paljon parempi kuin toi toi. Aha. No mene! Isä sanoo. No vittu, ei se kuole. Tossa. Siinä meni isäs vittu. Kato toi nainen seisoo. No vauhtia! Kato perheesi juokseen pakoa. Saaput niitä vasten takia. Oikee. Joo, heippa. Joo. No on autos. Mihin sä nyt meet? Takana tulee auto. Okay.
Päältä vaan. Noni, pokita, hyvä. Noni. Yes. Kaasua vaan. Siinä. Hyppää autosta pois ja ammu sitä. Nokkaa. Yes. Taas mut on loppu rynkystä panokset. Vähän niitä nyt menää. Siinä on seuraava stoppiauto oikealla, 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 oikealla. Oi saatu se pihalle. Perkele. Saatana. Nyt ollaan kyllä motitettu, tuolla on vitusti. That's it, I'm dead. Vittu, sua on ruma tyyppi. Tuo on niin ruma, noi hörökorvat vielä, vittu. Vitu seksikkä. No. Tuo saa tähän mun autoon tuossa. Vai helvetti, missä sä oot? Saanko sä muuten niitä kiväärin panoksia nyt? Joo. Perkele. Mulla on nyt oma auto. Ja sä menet tuo pakettiautolle. Missä sä nyt oot? Mä menet, mä menet sen D-lle. Minne? D-lle. Joo. No. Mä tuun kans. Ei varmaan pääse oikeasta läpi. Arvasin. Mistä tässä on tommosia teräsaitoja, mistä ei pääse läpi? Toivottavasti toi oma ei kuole. Totta, vitusta se kuole. Mä saan mitallin sitä, kun mä ajan autolla sen tuli. Ihan jees. Saako jossain Intissä tai sodassa, kun ampuu omia paljon? Saa. Mikä tässä niinku pitää tehdä? En mä, että noita autoja tulee vaan koko ajan lisää. Niin. Meillä on toi oma kuorti. Pystyykö siihen mennä? Ei. Oh! Siinä on pitkä. No, se kuoli. Tossa on seuraava auto. En mä ajate, kai sitä varmaan jotain pisteitä saa. 4/600 vihollista on tuossa oikealla näkyy. Tuho nyt vittu tää auto. Noin. Tuossa on taas heti. Onks se tuo alhaalla vai? Missä? Vai tuo takana? Se on tuo takana. Täällä näin, se räjähti. Oo, spray. Beautiful lady. What are you doing? Missä oot? Oi saatana! Tuliko turbulenssi? Vittu, sä oot paska. Pakko olla. Oh. Miks et sä kääntänyt enemmän? En mä tiiä. Sit sä pelot tätä ratilla ja polkimilla. Mulla onko pelkät polkit. Ja sit on vähän isääs. Mä pölin vaan jolta näijältä auto. Pysähdy. Sori, mun oli pakko. Mene. Äähän me kolhittiin sen auto. Miks sä driftaa näin paljon? Mä en tiedä, meni! Niin meidän pitää nyt mennä. No mennään tuolla tonne saatana. Älä nyt sieltä välistä, mutta täältä pääsi taas mihinkään. Oh, vittu nää sun reitti. Tähänkö jäädään? Joo.
Aika no ei tästä pitkä matka näin käydä. Kyllä mä ainakin saatan autolla tän. Mä pääsin ennen sua siihen. Mä otan paku. Hiljaa. Kun sieltä se tulee. Vilkku päälle. Oo. Oh. Oo, oh, mulla... Onks mulla hätävilkut nyttä? Ei. Mulla se on näin kuorti. Vittu. Ajoi vittu Bill Cosbyn yli. Tulee. Mä oon meidän kuardilla. Varmaan. Oo. Voisi tehdä tähän tällaisen suoja. Voi vittu, kiitti hei, kiitti. Sun auto räjähti samalla ja oma kaatu kyljeltä. Sieltä tulee vihollisia vai tuli? Näkyy tulla. Nyt vihollinen oma ajo saatana omansa päällä. Vai ajoko? Ilmeisesti, en mä tiedä. Oho. Voi vittu. Onks sä ollu nyt vihainen? Oho. Mä tuun kostaa. Mä vittu mä tapaan sun. No sä... Mä oon sun takana sölevä. Ja auto pyöti heti ympäri. Ei kun tänne pitää mennä. No. Täällä pitää vartioida jotain. Mä otin ambulanssi. Tässä on pitää vartioida. Tota ambulanssi kiihtyy. Joo, taas nyt käy tuonne Austin Powersi. Ähä, jässä kuole. Mä menen piiloon. Mä niin nauran, kun sä kuole. Melkein tulit mun tulituksen eteen. No, mutta saatiin se hengen. Äijä on täällä! Tässä on se niitten laukku. Ai saatana. Tuolla. Ja siviilien sekaan vaan. Varo. Tää on tuolta. Yes. Saanko tuon laukkuun mitenkään? Ei. Kauhan meidän täytyy vartioida tätä. Joku 3 minuuttia kai. Onks se vielä hengissä? No. Toistaiseks. Tossa on ihan vieressä, mutta ei. Vittu, ei täällä osu mihinkään. Hyvä. Ai saa, no niin sivusta ammutti. No niin, mä kuolen. Se tulee vitusti, se tulee 2 äijää. Ei tuu. Eiks niin? Oho. Haluatko imeä mun persettä? Häh? Joo. Paljon sulla on rahaa? 3 000. Mulla on enemmän rahaa kuin sulla. Vittu. Mulla on vaan niin vitusti enemmän rahoja. Hei, what? Kuoliks sä? Kuoli. Miks toi äijä sanoi, että Jesus, this is my brother's car? Mä vaikka mä pöllin taksin. Hei, toi oli mun veljen auto. Missä sä oot? Autas maa. Synny jo. Synny. Mä oon täällä. No niin. Sit mä tappaan toi fraktaali. Siinä on sun suku. Vittu eikä yksikö kuolla. Siellä meni! Ammu.
ulos. Mulla kestää tullut kaksi. No mä kuolin taas, vittu. Jes mä sain tapattua sen fraktaali. Et saan. Tuolla on vitusti parempi ase tuolla toisella. Niinhän sillä on. Missä sä oot? Hautausmaalla. Onko se elämä? On. Tässä sun edes. Mä menen tänne vitu luukkuun. Pääsee. Pakko kyllä se myöntää, että... Hei, se tulee tuolla. Takasi autoon, takasi. Nopee.